Joo, moro hei. Moro moro. Mä tein tämmösen jutun tää vauhkamera, en muuta jaksanut pistää. Pistin vaan noin konduitit tohon noin ja en ois konfannu nyt vielä. Siinä menee vähän aika. Mut joo, me tarvitaan noita hopper upgradeja jonkun verran. Niin mä ajattelin, että voit sieltä taas näitä turhia kamoja pois. Mä oon kyllä aika varma, että joskus tuun katumaan kun mä heittän noita Arsmagikani juttui pois. Pois. Mut hei, me tarvitaan vielä 5 noita, muistaakseni. 5. Ja näin me tarvitaan kuin 100. Otetaan niitä loppurahoilla. 17, ei kyllä riitä mihinkään. Mutta nyt me otetaan doi. Okei. Ei me tarvitse kuin 14 vissi. Ei kun 15, tossa on 11 alla eri vissi. Joo. Tohon. What the fuck, man. Mitä hittoa noissa nyt oli? Eiku niin. Stännepäin mun piti päivittää. Okei. Tota joo. Tarvitaankin vähän enemmän näitä sitten. Tarvitaan vielä 2. Joo. Anna mulle 2 hopperia. Milläs mä nyt saan niitä? Tännekään mä nyt yhtään. Voi kevään kukkaset. Saahan mä silleen, että mä tuhoan tosta ton yhden vaikka ton tosta, niin sä et hyppää kaikki niskaan. Kiitos! Noin. Toi mun voidaan heittää sen takaisin. Elikkä, noita lisää. Voi morjes. Kattokaa tuota kuparimäärää. Ihan naurettava. Se on niinku kolmes eri modissa tota kupariin. Sitähän tulee. Riittäisikö noin? Käydään kattoo. Pitää varmaan tehdä jossain vaiheessa toinenkin kuori. Hetkinen, eikö mä nyt ottanut niitä? No, ihan sama. Otetaan noit 3 ja 1 pistää tonne loota. Tosin mä en varmaan tuu ikinä tarviin noita enemmän, mutta ei saa, että otetaan lopun rail noita. Kiitos. Onks mun tää laatikossa 1? On hyvä. Hyvä. Elikkä tuohon ja tuohon. Nyt pitäis kaikissa olla. Kaikissa pitäisi olla upgrade. Onks tos? Nyt on, miksi tominkin? Pitääks mulla olla tommonen joku upgrade kädessä, että näin on? Joo. Yes. Nyt on kaikissa. Very nice. Kyllä tarvitaan lisää noita toisia hoppereita. Toisia hoppereita. Vedetäs vähän pihvi. Tippi tappi tiivaan. Elikkä 1, 1, 1, 1. Tosin noin. Nää jotkut on semmosia, mitä ei saa kovin helposti. Esimerkiksi pronssi. Sitä me ei tarvi pistää tohon ollenkaan. Ja toi
Aluminium Brass. Sekin on semmonen, että se tulee vaan tuolta. Vissinkin. Alumiini saadaan. Lyijy saadaan. Osmium saadaan. Toi saadaan. Selvä. Toi ferrosorki on vähän semmonen, että... Okei. Mikäs tää nyt oli? Täällä oli se Tina. Tina Turner. Missäs mun Tina on? Tuossa. Nyt sinne menee Tina. Alemmas on... Periodit. What? Mitä fakki tossa? Ah, se on toi vihreä. Periods. Kuulostaa aika pahalta. Ei, kylli. Kyllikki. Se on toi nappi. Kyllä. Sitten pistetään siihen hopperi. Eihän mä ottanut tommosta Steam-suutosta noin. Niin mä ottan ylärivi vaan. Täällä on kupari. Kypärä. Tungetaan se tonne. Menikö mun kupari pois? Ei mennyt. Heitä kupari pois. Heitä kupari pois. Kiitos. Tina pois. Ironi pois. Ja mä metin kupariksi. Sitten seuraavan pronssi. Sitä en tiedä. Joku pisti mulle viesti. Joo, pronssi pitää miettiä. Sen voisi melkein ottaa. Otan noin kaikki pois, mitkä on semmosia kysymysmerkkejä. Kuppari. Tina Iron. Toinen ferrosore. Lapis tulee. Lasin voitais tehdä kans joku semmonen kone, mikä tekee sitä. Kulta, kyllä. Se tulee tuonne. Kultainen ingotti. Bronze. Sitten aluminium brass. Se ottaa pois. Tosin sehän pois katsoa, että pystyykö noissa säägimiel alosmettärsysteemejä tekemään sitä, niin, mutta en ole ihan varma. Insert. Tänne meni alumiini, kyllä. Tänne tulloo lyijy. Lyijy on tuommoinen. Hui hitto. Osmium. Insert. Se on tuon näköinen kaveri. Sen kyllä vois pistää menemään noihin smeltereihin ja tolleen. Käydäisikö muuten kattoo, meneekö se tommosen sägmilliin. Otas nois saapurut pois. Joo. Tollekin vois tehdä melkein oman. Sekin... Oho, sehän triplaantuu, jumalauta. Ja sinne saadaan tonne noin, niin niistä tulee... Vai tuleeks kolmesti yksi? Mitä hitto se imi kaikki ne tonne noin? Vai tekeekö se tosta koko stackista kolme samantia? Joo. Mehän voidaan pistää toi silleen, että tosta osmiumiskin tulee suoraan noita ingotteja, koska se onnistui tolleen noin. En mä usko, että me tarvitaan tota... Tarvitaan tota noin koskaan tollasena orena. Mehän voidaan pistää nää samantien tänne pörisemään. Noin, konfataas toi muuten yläkerrasta. Pushataan helvettiin. Sitten alakerrasta fucking fakki pullataan. Joo, hyvä. Elikkä osmium oli jossain tossa. Käydäs pistääkö tohon noin. Otan toi pois. Pistää siihen tommonen ingotti. Miksi mä juoksin tänne puolelle? Koska mä saisin toistakin puolelle pistyä ihan iisisti. Noin. Eikö hitto? Mä tarvii yhden tommosen.
Noin. Insert. Yellow right. Mahtavaa. Joo. Näin. Nyt pitäisi olla koko ylärivi konfattu. Katsotaan muuten tosta. Olisiko se miten helppo tehdä? Reseptit. Pystyykö tää tekemään ferros ore? Ore, ore, ore. Mitä tää on? Okei, tää on ihan ihme. Tinkers Alloyingot. Okei. Invari pystyy tekemään. No en mä tiedä, tehän oot vähän erikoisimpi noissa tossa smelterissä sitten. Sitten tulee muuten ihan hirveä säätö. No niin. Kukas mua häiritsi tuo? Tuut se pelaa jotain? En mä nyt tiedä vielä. En tiedä vielä, joo. Mulla on tässä nyt hommat menossa. Mitäs täältä löytyy? Obsidian. No, ottaa sieltä yksi. Noin, sinne obsidian. Tää olisi kyllä kiva saada testattua. Kaivetaas toi... hole tonne. Mikä hito hole tossa? Ku niin. En mä sit tohon halua sitten. Vedetään se tosta alas. Tarvitaan lisää näitä konduitteja. Onks mun matskuu? Kyllä mun pitäis olla. Ne oli siellä randomingo täs noin. Nämä näin. Tuolla. Kyllä. Pulsettinga. Mitä hitto mulla tossa lisää? Tehäs noita pikkasen. Tarvitaan niitä nuketteja. 36-12. Mulla helkutti. Noin. Noin varmaan riittää hetkeksi. Tästä hakataan alas. Mitenhän alas se muuten piti hakkaa? Ei vitsi, olisiko tässä jo? Aivan helvet hyvä. Tuon mä haluan tukkiin, että mä tiputan alas. Siellä ei oo kiva. Turpaki. En yhtään yhdistä siellä. Ei osaa tökkää sinne huimakalta. Ups, ei sinne. No, sen saa pois. Noin. Mitäs mä nyt teen tää? No joo, ihan normisti. Tosin, joo, ei sitten voi vielä yhdistää tohon. Ei voi vielä yhdistää noihin tosiaan, joo, koska tarvitaan ne sääkimillä hässäkät ja tollaset sinne, niin hui helvetti. Vetääkö toi automaattisesti noin kamat tuohon? Vai tunnistaakaan toi muuten kaikki silleen, että tyyli jos täällä on joku ingotti, mikä pitäisi mennä sinne tonne noin barreliin, missä on inputti ja täällä on outputti, niin vetäkää sen automaattisesti tonne sen kama. Sitä voisi
usko, että... Hui. Tarvitaanko me siihenkin muuten joku tommonen päivitys? Katsotaas. Indraio. Totta noin. Speed upgrade. Alright. Filter. En mä kyllä usko, että siihen tarvii mitään. No katsotaan. Okei, sieltä nyt ei ole lähtenyt mitään vielä. Katsotaan sitä konfitosta noin ekstraat. Channel. Ei jumalauta. Tippi tappi vaan joo. Niin, ei ne mihinkään sieltä lähtenyt. Ups. Kui vitsi, tarviiks se signaali? Redstone semmosen. Activate without signal. Nyt joo lähti. Lähteeks mitkään muut? Mitä kaikkea mun nyt oli siellä pistetty? Lapiset mulla taisi olla. Joo. Tunketaan sen tänne. Kyllä. Ai vitsi, olisi pitänyt kattoa. No otetaan täältä jotain. Tuleeko ne tonne noin? No otetaan tosta... 40. Heittää 10 tonne. Tuonne noin. Ne lähti sieltä johonkin. Ei helvetti. Jumakautta se toimii. Fucking nice. Tollahan systeemi me voidaan tehdä semmonen laatikko johonkin tonne. Tyyli vaikka tohon noin. Siihen tulee putki. Ja siinä voidaan heittää kaikki kamat siihen sitten, jos kädessä on kaivamassa manuaalisesti. Tai seikkailla jossain. Heitä sen kamat, niin menee automaattisesti omiin paikkoihin. Ja sitten sieltä tulee helvetisti kaikki mineraaleja, ingotteja ja kaikkea mahtavaa, mukavaa. Ai jumat syikille. Tää on erittäin siistiä. Nyt me voidaan pistää, paljon sitä mahtuu. Se mahtuu ihan helvetisti. Mehän voidaan tehdä nyt tälleen. Toi cobblestone on niin kiva kama, että sitä kaikki haluu. Repitään toi perskele tosta pois. Tosin mä haluan, että menee tonne alas kaikki cobblestoneit, eli pistetään tuohon. Toi timanttiputki. Joo. Eikä tohon halutaan tollanen. Sitten mä haluan ton timanttiputkin tosta noin. Sit punaiseen menee cobblestone. Oh fuck me. Tänne kun tulee cobblestone, lähtee saman tien helvetti. Mahtava juttu. Oliko mun toi yläkerran ovella mitään? Noin. Pannessa F7, katsotaan ettei täällä mitään yllätyksiä missä. Tysäytetään tohon. Huppista keikkaa. Missä mun torgeita? Tossa. Joo, tää on aivan älyttömän hyvä juttu nyt. Haluan tuonne torchi. Kiitti. Joo, sinne lähtee cobblestonet omaan paikkansa.
Aivan helvetin hieno. Voitaisiin tehdä tuolle dörtille ja tuolle gravelille kanssa tuohon omat laatikot. Joo, mutta nyt voit jättää tähän näin. Mä tuossa off-kameraa konfaan näin loputkin. Loputkin tosta noin ja... Sitten... No toi on hyvä, toi on tossa noin. Me saadaan siitä vedettyä... mineraalit tänne näin. Sägmilleihin ja allosmelttereihin ja tommosiin noin. Sit vaan... Toinen paluuputki tohon samaan saatana settiin. Tai se voisi vetää tosta jostain tonne ylös. Joo, nää on aika hemmetin hyvin nää Ender Ion putkistot. En oo paljon vielä käyttänyt, mutta tykkään nyt jo ihan helvetisti. Jes, joo, jätetään tätä tähän näin. Mä konfaan noin tossa loppuun off-kameralla ja katsotaan sitten ensi kerran mitä ollaan saatu aikaa ja tolleen. Joo. Alright, nähdään. Miksi tää menee automaattisesti kiinni? Vai meneekö se aina kun tonne tulee yksi? Meneekö se silloin ainakin? Joo. Alright. No ei se haittakaan. Onpa tuonne automaatti ovi sit tossa noin. Joo. Selvä juttu. Nähdään next time ja ihmetellään sen lisää. Tehän on Jack Millen silloin vissiin ja kaikkea muuta hillitöntä. Joo, ei muuta. Mutta, moro.